Meillä on ollut tässä ilmamittaa nyt vähän ongelmia. Tää nuoti on ollut paljon vaikeampi pitää päällä jo tälleen illalla, mitä se oli eilen. Ja me saatiin eilen niin hyvä hiilos siihen, että meillä on tänään vissiin poltettu tarpeeksi puuta, mutta voi tehdä erittäin jännäksi yön, jos me ei saada tätä meidän kokkoa vakautettua. Et käytiin nyt hakemassa pienempää puutakin Raulin kanssa.